Millä fiiliksellä oot täällä? No ihan hyvällä fiiliksellä. Toki eihän tuo mikään ideaali asetelma ole, että jonkun toisen pois ja niin takia täällä ollaan, mutta kyllä mä oon tähän ihan lähtenyt nyt porukkaan mukaan kilpailukykyisenä varamiehenä, että eipä täällä mitään. Vähän sadetta lupailtu. Miten se tekniikka vaikeuttaa vai vaikuttaako millään tavalla? Saattaa tuoda metrin pari lisää. Ei vaikuta juurikaan. Että kyllä mä oon sateessa päässyt heittämään tänäkin vuonna pari kisaa ja ne on mennyt ihan hyvin. Et ihan hyvä vaan oikeastaan meille ehkä, kun me pohjoisesta tullaan, niin semmoinen, että vähän tää lämpötila laskee ja saadaan vähän vettä taivalta. Hyvältä näyttää. No kunhan kehes pysyy kädessä, niin ei se muuten siihen vaikuta. Et se on ainoa, mikä siinä vähän haastavampi sit, jos kunnolla sitä vettä. Et ei lipsaha väline kädestä liian aikaisin. No ei kyllä, että kumisaappaat, kun muistaa ottaa mukaan, niin ei ole mitään hätää. Mitä tavoittelet täällä EM-kisossa? No ei sinne ainakaan lähdetä anteeksi pyytelemään, että ihan täysiä ja kaikki jätetään kentälle ja sit katsotaan mihin se riittää. No totta kai se mitalli on tavoitteena. Ei sitä vähempääkään lähdetä hakemaan. MM-kisoissa olin kolme joukossa eurooppalaisista, täällä joku tulee vielä mukaan muita, mutta siihen on ihan todellakin realistiset saumat näissä kisoissa.